Väitöstilaisuus alkaa alkaa väittelijän lektiosta. Lektio on lyhyt esitelmä väitöstutkimuksen taustoista ja kiinnostavimmista asioista. Sen kesto on maksimissaan 20 minuuttia, jolloin sopiva pituus on siinä 15 ja 20 minuutin välillä. Kun kirjoitat lektion, sen pituus on noin 10 000–15 000 merkkiä. Lektio suunnataan ensisijaisesti paikalla kuuntelevalle yleisölle. Se on mahdollisuutesi kertoa tutkimusaiheestasi yleistajuisesti. Erinomainen lektio huomioi yleisönsä. Ja se tarkoittaa sitä, että monikaan paikalla olijalla ei välttämättä ole tutustunut vielä väitöskirjaasi. Lektion tehtävä on siten tarjota tiiviisti ja helposti vastaanotettavalla tavalla ymmärrys siitä, miksi tutkimus on tehty ja mitä uutta sen tulokset antavat meille ilmiöstä, jota olet tarkastellut. Muista, että väittelemisen tarkoitus on käydä yksityiskohtaisesti kirjassa olevat ratkaisut läpi ja niistä kyseleminen on vastaväittäjän tehtävä. Lektiossa ei siis ole tarkoituksenmukaista sukeltaa pieniin yksityiskohtiin. Toisin sanoen, lektiossa ei tyypillisesti käsitellä sellaisia asioita, joita sitten väitöskirjan tarkastuksessa tullaan käsittelemään. Ja tällaisia on esimerkiksi teoreettiset jaottelut ja käyttämiesi keruu ja analyysimenetelmien yksityiskohdat. Menetelmistä kannattaa kuitenkin sanoa lyhyesti, vaikkapa näin. Tutkimuksen aineisto kerättiin kyselylomakkeilla ja kahdessa erässä. Ennen ja jälkeen intervention. Kyselyihin vastasi molemmilla kerroilla 140 henkilöä. Ja tästä voit sitten siirtyä kuvaamaan tärkeimpiä tuloksia ja niiden merkitystä laajemmin. Lektio antaa väittelijälle mahdollisuuden sijoittaa itsensä tutkimusalueensa asiantuntijaksi. Sen lisäksi, että lektiosi kiinnittyy tieteenalasi keskusteluun, se on mainio paikka sanoa ääneen, kuinka tutkimuksesi osallistuu käytännöllisten ja yhteiskunnallisten kysymysten ratkaisemiseen tai kommentointiin. Omakohtaisuus ja kevennykset on myös sallittuja viestintäkeinoja lektiossa. No kuinka valmistelet erinomaisen lektion? Yksi tapa aloittaa kirjoitusprosessi on muistuttaa itseäsi syistä, joiden takia aloitit väitöskirjan tekemisen. Mikä sinua motivoi? Teema saattoi olla päivän polttava tai avahduit siihen, että tutkimuskirjallisuudessa oli väitöskirjasi mentävä aukko. Miksi kukaan ei ole selvittänyt tätä? Mikä on näiden ilmiöiden tai tiedettyjen asioiden puuttuva linkki? Mitä tapahtuisi, jos yhdistäisin nämä kaksi ajattelutapaa ja niin edespäin? Lähde liikkeelle siitä, mikä ravisteli sinua, mikä puhutteli sinua, mikä sinua askarrutti, jos ryhdyit väitöstutkimukseen siksi, että joku muu tarjosi sinulle aihetta tai tutkimusryhmässä X aukesi paikka, jonka sait, hyvä niinkin. Tartu silloin niihin tieteellisesti perusteltuihin kysymyksiin, joihin tutkimuksellasi voit nyt vastata. Tai nosta esiin uutisointia tai kerro yksittäinen lyhyt tarina alkuun, jonka ympärille lektio voi punoa. Mitä paremmin yleisö eli kuulijat ymmärtävät tutkimuksen sisällön ja merkityksen, tutkimuksen tavoitteen ja roolin osana tieteenalaisia tiedettä, sitä paremmin he pystyvät seuraamaan väittelemistä, joka lektion jälkeen alkaa. Muutama älä tee näin ohje. Lektiota ei kannata kopioida suoraan väitöskirjasta. Älä siis lue johdantolukuasi ääneen, vaikka sieltä saatkin erinomaisia poimintoja lektioon. Tutkimuksen perustelu ja tärkeys, relevanttius ja tutkimusaukko, ne voivat olla erinomaisessa muodossa, johdannossa. Joten hyödynnä sitä, mutta rakenna kuitenkin ehjä kertomus uuteen muotoon lektiota varten. Lektio ei myöskään ole kiitoslista, jossa luetellaan instituutioita ja henkilöitä, jotka ovat auttaneet sinua, eikä siinä pahoitella kirjoitusvirhettä kuviossa kaksi. Kannustan hyödyntämään väitöskirjan tiivistelmää ja tiedotetta, kun kirjoitat lektion. Niihin olet jo tiivistänyt keskeisiä asioita ja nostanut esiin tutkimuksen merkittävyyttä. Pyri kuitenkin siihen, että lektio ei kuulosta kirjoitetulta käytä yleiskieltä ja muista, että puhetehtävänä lektio saa sisältää tieteellisestä kielestä poikkeavaakin sanastoa, jopa paikoittaista kaunopuheisuutta. Voit käyttää tunnesanoja rohkeammin kuvaamaan havaintojasi kuin mitä päätöskirjassa voit. Voit lukea sananlaskun tai katkelman runosta tai aineisto-otteen, jos olet haastatellut tutkimukseesi ihmisiä. Lektion tavoitteena on kertoa siitä tarpeesta, johon tutkimuksesi pyrkii vastaamaan sekä tutkimuksesi merkityksestä laajemmin. Silloin kouriin tuntuvuus on vaikuttavaa. Lektion kielivalintaa kannattaa myös pohtia ja käydä keskusteluohjaajan kanssa, koska lektio esitellään paikalla olevalle yleisölle, kieli kannattaa valita heidän mukaansa. On ymmärrettävää, että jos olet kirjoittanut väitöskirjan vieraalla kielellä, Lektio olisi sujuvaa valmistella samalla kielellä, mutta kyse ei olekaan nyt siitä, mikä on sinulle yksinkertaista, vaan mikä on sinun ja yleisön vuorovaikutuksen kannalta kaikkein tarkoituksenmukaisinta. Miten yleisö saa mahdollisimman hyvän kuvan tutkimuksestasi alkuesitelmän aikana? Monissa tapauksissa vastaus on, että kaikkein tarkoituksenmukaisinta on pitää lektio suomen kielellä. On kuitenkin kohteliasta tarjota vieraskieliselle vastaväittäjälle tiivistelmä tai käännös lektiosta kielellä, jota ne ymmärtää. Voit antaa lektion hänelle tapaamisessa ennen väitöstilaisuutta tai antaa sen kustokselle ojennettavaksi, kun aloitat lektiosi. Olet saattanut kuulla väitelleiltä kollegoiltasi tarinoita siitä, miten lektio on kirjoitettu väitöstä edeltävänä yönä. Minä keksin kuitenkin sinulle parempaakin tekemistä silloin, esimerkiksi nukkuminen. Lektiota voit työstää jo hyvissä ajoin ennen väitöstilaisuutta, sillä kuten huomaat, lektion vaikutustilaisuuteen on suuri ja siksi sille kannattaa varata työaikaa. En suosittele lektion pitämistä ulkomuistista. Vapaamuotoinen ajatuksen virta ei kuulu tilaisuuden arvokkaaseen luonteeseen. Kerron aikaisemmin, että lektio saa kestää maksimissaan 20 minuuttia. Kesto riippuu sinun puhenopeudestasi, joten testaa valmista lektiota ääneen ja mielellään useampi kerta ennen väitöstä. Äänen esittäminen on eri asia kuin ääneen lukeminen. Lektio kohdennetaan yleisölle ja kohdentaminen on juhlallisessa tilanteessa pitkälti sanattoman viestinnän vahvuutta. Eli ei ainoastaan se mitä sanot, vaan myös miten sanot. Kohdentaminen on keskeinen seikka siinä että lektio tavoittaa yleisönsä. Hyödynnä sanatonta viestintää, painota merkityksellisiä kohtia, hidasta numeroiden kuten prosenttiosuuksien tai vuosilukujen kohdalla. Pidä merkityksellinen tauko, kun väität jotakin, minkä haluat tavoittavan kuulijan sydämen tai haluat oikaista yleisen virhekäsityksen tutkimuksesi tuloksella. Kohdistaminen tarkoittaa lisäksi sekä puheen sanallista suuntaamista yleisölle sekä sitä, että kehollasi ja katsellasi suuntaat puhumasi ajatukset kuulijalle. Pyri siis ottamaan katsekontaktia yleisön jäseniin laajasti, ei vain yhdelle puolelle salia. Sinulla ei ole kiire Lektio sisältää kuulijoille uutta asiaa, joten rauhallinen tempo ja äänen sävyjen rikkaus varmistavat sen, että kuulija pystyy vastaanottamaan tarjotun tiedon parhaalla mahdollisella tavalla. Tässä tarkistuslistaa lektiolle. Alkaahan lektiosi arvokkaasti ja kiinnostavasti. Tähän tarvitset yleisöanalyysiä. Mitä on tapahtunut juuri nyt tällä viikolla tai tässä kuussa? Jotain sellaista, minkä kuulijat tunnistavat jos linkität tutkimuksen merkityksen siihen. Lektio ei siis ole konferenssiesitys. Lektio saa puhutella, jopa koskettaa kuulijaa. Siinä voi olla omakohtaisia elementtejä ja pientä huumoriakin. Muista kuitenkin suhteuttaa kepeys tilaisuuden luonteeseen. Esimerkiksi huumori voi olla tällaista. Tutkimuksen havainnot osoittavat, ettei ihmisten elämänpolut ole suoraviivaisia. Samaan huomasi tutkija myös omassa työssään. Tutkimus harvoin etenee viiva suoraan kohti maalia. Laadin lektio niin, että sillä on selkeä ja johdonmukainen rakenne. Rakenne on myös yksi havainnollistamiskeino. Älä yritä sanoa kaikkea, vaan sano se, mikä sinusta on merkittävää ja merkityksellistä. Uskalla myös rohkeasti väittää jotakin. Kyseessä on sinun väitöspäiväsi ja sinä tunnet työsi johtopäätökset parhaiten. Et voi tietää, mitä seikkoja vastaväittäjä nostaa työstäsi esiin, joten lektiossa sinulla on mahdollisuus sanoa ääneen niitä asioita, joita itse haluat ihmisten väitöskirjastasi ottavan mukaansa. Lopeta lektio vaikuttavasti ja painavasti. Kuulija muistaa parhaiten lopetuksen ja sen lisäksi vahvalla lopetuksella saat myös itsellesi kohotettua tilanteen, henkistä väkevyyttä ja intoa. Erinomaisesti kirjoittu, valmisteltu ja pidetty lektio luo väitöstilaisuuden tunnelman ja ilmapiirin, jolla väittely alkaa. Se on avaussanojen jälkeen ensimmäinen puheenvuoro väitöstilaisuudessasi. Se ei siis ole vähäpätöinen viestintätehtävä ja siksi siihen kannattaa panostaa. Hyvä periaate lektiolle on, että se on niin ymmärrettävä, että sitä pystyy seuraamaan ilman mitään visuaalista havainnollistamisvälineistöä kuten nyt esimerkiksi perinteisiä PowerPoint-kalvoja. Lektio ei siis ole tieteellinen konferenssiesitelmä. Toki alakohtaisia eroja esiintyy ja sinun kannattaa suhteuttaa antamani vinkit oman alasi käytäntöihin. Mieti kuitenkin rohkeasti myös konventioiden mukaisuutta. Se, miten asiat on aina tehty, ei tarkoita sitä, että se on kaikkein toimivin tapa välttämättä. Puhettasi mukaileva ja havainnollistava kuva tai kuvat tai kuvio ovat erinomaisia silloin, kun aihe on monimutkainen ja edellyttää yleisöltä monenlaista käsitteiden tai osa-alueiden välisten suhteiden mielessä pitämistä väitöksenkin aikana. Ihanteellisimmillaan puheesi on kuitenkin niin vahvaa, että havainnollistamisvälineitä ei välttämättä tarvitse lainkaan. Luota itseesi kiinnostavuuteesi ja siihen, että sinussa on tieto. Kun yleisön fokus on koko ajan sinussa lektion aikana, saat myös heistä energiaa väittelemiseen. Konkreettisena vinkkinä haluan antaa sinulle pahvikortit. Yksi kätevä tapa on nimittäin kirjoittaa lektio muistikorteille. Käytä kortteina A5-kokoista pahvia tai vahvaa paperia. Tulosta korteille lektiosi tai leikkaa ja liimaa A4-tulosteessa sopivat tekstipätkät. Muistikortit ovat visuaalisesti myös kauniimmat kuin isot paperit, jos väitössalissa ei ole puhujakoronetta. Huom. Kannattaa käyttää isoa fonttia, esimerkiksi kokoa 16 tai 18. Näin näet yhdellä vilkaisulla, missä olet menossa ja mitä seuraavaksi haluat sanoa. Puheesi samalla rytmittyy luontevasti, kun laitat kortit siihen järjestykseen kappale jaoittain, miten lektiosi etenee. Numeroi kortit. Silloin jos sattuu, että pudotat ne, niin löydät järjestyksen nopeasti. Tai jos olet ihminen, joka nauttii väreistä ja muistaa sen avulla paremmin, niin hyödynnä sitä. Mikä tahansa, joka auttaa sinua varmistamaan, että pystyt kohdistamaan puheen entistä paremmin yleisölle sen sijaan, että luet paperista. Voit viedä muistikortit saliin jo etukäteen, jolloin voit olla varma, että ne ovat siellä, missä niiden tuleekin olla, kun lektion hetki koittaa. Ei esimerkiksi valmistautumistilan pöydällä. Lektion esimerkki rakenne voi olla seuraavanlainen. Kun aloitat, tervehdi kaikkia kuulijoita kunnioittavasti. Sitten herätä kuulijoiden huomio ja kiinnostus, eli motivoi heitä kuuntelemaan. Tee tutkimuksesi tarve näkyväksi lyhyesti, eli mitä tiedettiin, kun aloitit tutkimuksesi? Mitä ei tiedetty? Ja mitä oli mielestäsi syytä tietää, Eli kerro tutkimusaukko, johon lähdit vastaamaan. Seuraavaksi kerro, miten vastasit työlläsi tarpeeseen, jonka juuri esittelit. Tässä voit lyhyesti mainita esimerkiksi menetelmän. Sen jälkeen tiivistä ja perustele. Eli kerro, mikä on tutkimuksesi ansiota, merkityksellistä, uutta. Ja lopuksi kerro, miten tutkimuksesi hyödyttää ja ketä. Lopetus saa olla toiveikas ja mieleenpainuva vahva ja keskusteluun kutsuva. Lopuksi vielä vinkki lektion jatkokäyttöön. Joskus lektio voidaan myös julkaista tieteenalan lehdessä. Katso esimerkkejä Prologista puheviestinnän tieteellisestä vuosikirjasta. Journaalissa on julkaistu useita puheviestinnän alan lektioita, joten sovita niissä esiintyvien lektioiden tyyli omaan tieteenalaasi.